No niin, terve taas kaikille katsojille. Niin pitkästä aikaa tehdään uutta videota. Tässä on ollut vähän kiireistä viime viikkoina, että ei ole paljon kerennyt videoita tekemään. Katsotaan, tossa vähän kiireen syytäkin. On ollut pikkasen tää rengassesonkin, niitä on tullut tommonen jonkunmoinen. Läjää noita jäterenkaita tonne kasalle, että siinä on vähän ollut nyt hommaa. Nyt sitten tuolla takakulossa pilkottaa tollanen toinen työläjäys. Tuli tommonen X-sarjan valvetti hankittua. Lähdetään sitä vähän tutkimaan. Eli tommonen 2002 vuosimalli X ja levyaisa kuormaajalla älyttömän isolla etukauhalla. Ja sit siinä on toi Valtran omaksi kaivuriksi mainostettu, mutta ei kuulemma Valtran missään kohtaa tekemä kaivuun laitettu tuppisovitteisena perässä. Ja vähän vastaava mitä on noin lännen kaivuuraktorit. Tosiaan sitten vielä taittuu tuolta puomista sivuttain toi kaivuri. Ojakauha ja luiskakauha ja sitten toi kaapelikauha tuli vielä siihen otettua mukaan. Nyt sit pitäisi vähän tutkailla koneetta tarkemmin, että pientä näpräämistähän tässä on ihan ensimmäisenä, jota pitäisi saada käyntiin. Että ja niin kuin osista näkee, niin päävirtakatkaisija asennus on ihan ensimmäinen homma mitä tehdään. Ja tässä on semmonen ollut, että tää on pikkuhiljaa tyhjentänyt akkua. Ja nyt sitten ruvetaan kaapelointihommiin. Käydään vähän vilkaiset tosta sisältä samalla konetta. Eli tosiaan kahdella ratilla oleva kone. Eli taakse ei ole laitteella varustettu, niin on sitten toinen ratti tuossa takana. Siellä on polkimet sitten lisänä ja tosiaan toinen ratti suunnanvaiholla. Ja sitten näppärä, kun voi molempiin suuntiin liikutella. Ja muuten perus Valtraa, että ei mitään sen ihmeellisempää niin varustelun puolella. Ja portaat tietysti liikkukoneessa jousitettu, niin vaatii todella paljon totuttelua, että oppii noita kävelemään mitenkään viksusti. Tosiaan akun vaihto olisi niin ensimmäinen homma. Sivupelti siitä saatiin pois, mutta akku on hieman tuolla hankalasti kuormaajan takana, että tää ei nyt oikein mistään puolelta mahdu sieltä ottaa pois ennen kuin sais kuormaajan ylös. Ja kuormaajahan nyt ei nouse mihinkään, kun ei ole yhtään virtaa, että pitää ottaa uudestaan akusta apukaapelilla sitten ja kokeilla, jos saatais kone käyntiin. No niin, nyt on akku kaapelilla kiinni, käytetään tuleeko virtaa. Tulee. Kokeilla lähteekö käyntiin. Ei riitä vielä poveri käynnistää. Ilmeisesti antaa pienen aikaa olla siinä, että saa sähköä läpi. Se on se akku ihan tyhjä, niin se ei anna heti läpi. Onko siinä jonkun valo tai jonkun pala? No kyllä täällä valo palaa. Valohan palaa kirkkaasti kuin mikäkin. No niin, nyt lähdet käyntiin. Kunnon pitkä hehkutus. Älyttömän lähellä.
se käy. Loistavaa. Riittääkö siellä etukuormaajan luona kaapeleissa varaa nostaa kuormaajaa ylös? Ota se punainen kaapeli vaikka irti, niin se punainen kaapeli jää startista nyt matkalle. Niin. No niin, nyt se pitäisi mahtua vaihtamaan akku. No niin, nyt saatiin akku näkyviin. Eli saa tuolta välistä sitten ujutettua pois, kun sai kuormaaja ylös. Niin siitä sitten taiteeltava. No niin, ja akun pultit otetaan auki seuraavaksi. Vesisadekin vielä mukavasti iski meidän kimppuun tässä hommassa. Niin yleensäkin, vaikka kun on jo poutapäivää luvattu, niin silloin kun ollaan pihalla tekemässä jotain mukavaa hommaa, niin sitten sataa aina vettä. Niin. Tai räntää, tai lunta, tai hyttysiä. Onko siellä toisella puolella toiselta? Ei ole väliä. Eihän ne sitä pidä kuin pituussuuntaan. Ei sinne ainakaan kukaan niitä erottamaan. Tarvitaan se 13 vaan, että saadaan se akkukenkä irti, kun nyt pitäisi erottaa se toinenkin akkukenkä. No mihin se joutui saamaan? No, mä tiedän. No, sekin olisi irti. Niin sieltähän se akku tulee. Sitten kyllä se sieltä mahtuu tulee. Se oli tennakun meno. Se on entinen, se rusahti halki. Kuului iso tömäys. Se oli niin painava.
Eikö sitten mukaan hajonnut, että piti muuten vaan sellaisia ääniä. Sitä maassa millään käsin ei nostettu, se painaa niin paljon. Toisen vastaan toisesta. Se on sieltä tulossa. Tarkastellaanpas vaurioita. Jos kävi hyvä tuuri, niin se ei ehkä halennu. Toivotaan, että säilyy ehjänä, se putosi tuosta pyöräkotelon päältä kesken noston. Tässä ei tarvitse olla näitä etulokareita. Tää perseistä. Aivan helppo ottaa pois. Joo. 2 puttia auki. Tämmöisessä remonttihommissa ihan vatia. Tässä ei oo semmoset pykälit tässä tossa. Niin, ei tässä oikeanlaista kiinnitystäkään, vaikka mallikohtainen akku. Tietysti. Eipä näy. Siellä perillä. Kyllä pidä sitä paikkaa. Näin lähinnä vaan puhkoo sen. Niin. Tähän pitää pistää joku väliin. Onko se toinen puoli samanlainen? No eiköhän se oo, kun musta no, se on semmonen pohjakiinnitys ollut. Eli ei sopinut taas tämäkään. Tämäkään tuote ei sitten sopinut, kun ei kiinnitys käydä suoraan tuohon. Noin siihen pitää tästä patenttiratkaisu väliin. Siinä täytyy pistää semmonen siitä mustasta leikata saada pala väliin. Niin, se pitäisi vaan saa jollain myös painotettu alaspäin, ettei sitten pompisi siellä joka suuntaan. Olipas se nyt hieno akkuostos. Tää ei taas mennyt meillä yhtään nappiin tää homma. No siihen täytyy keksiä joku ratkaisu kelipoutaan, että päästään halliin. Nyt sitä ainakin pystyy liikuttelemaan. Päästiin liikenteeseenkin tällä koneella. Pieni lämmittelylenkki tässä ekana. Sitten vaihtaa öljy. Vaatii vähän totuttelua tää traktorin runko-ohjaus. Pyörät ei paljon mahu kääntymään, mutta vähän kääntyy nekin. Voi ajella sitten joko pyörät suorassa tai liikkussa.
Tuolla taaksepäin jo ratilla niin aina kääntyy rungosta, ei ole saanut kääntyä pelkillä pyörillä, mutta eteenpäin jaessa niin pyöräkäynnöt vaikka maantiellä ja sitten runkokäynnöt tuolla maasto-oloissa niin helpommin taittuu. On tää niinku alkuun aika villit tuntunut ajettava, kun tottunut siihen, että traktorissa kääntyy vain etupyörät. Sen verran vähän ajetaan lämmittelylenkkiä, että saadaan öljyt lämpeämään sen verran, että saadaan ne vaihdettua, kun ei ole mitään tietoa milloin tähän on viimeksi öljyä vaihdettu. Että voi olla aika hyvä aika siitä, kun viimeksi tää on mitään huoltoa nähnyt. Niin kyllä vähän totuttelua tää ohjauksen lisäksi tää, että tää suunnanvaihtaja joystick on täällä oikealla kädellä, kun normaalisti se on valtaossa vasemmalla puolella. Ja myöskin toi, että etukorman joystick on tossa noin niinku vasemmalla kädellä. Tottunut, että ne on just päinvastoin. Tänään on niinku semmonen kalustohuolto- ja korjauspäivä, kun on vähän joka kone rikki. Ja tossa eilen oltiin kantoja jyrsimässä, niin Avantistahan jos hydraulipumppu selvisi tänään sen vika. Ja uusi pumppu tulee nyt huomenna sitten, niin päästään taas laittaa Avantti kasaan ja touhuun ja toimintaan. Niin täytyy sanoa, että Avantilla kyllä perään toi varaosahuolto erittäin hyvin. Että osat tulee nopeita ja apua löytyy. Ei tarvinnut edes huoltoa vielä aamusta soittaa, kun ne soitti sieltä päin, kun eilen tuossa illalla Facebookissa kyseli, että mikähän mahtaisi olla, kun hävisi tehot kantojyrsinnässä. Niin sieltä jo Juvalta Simo otti kopin ja soitteli minulle päin, että todennäköisin aiheuttaja on sitten hydraulipumppututkimusten jälkeen. Vähän jyrkempi mutka, mutta kyllä se siitä mahtuu taittumaan. Saadaan tuohon hallipihalle tasamaalle, niin päästään vaihtamaan öljystä.